Jos Tex Willeri olisi täällä, niin se sanois, että tuo nyppylä tuolla, niin se on hyvä paikka väijytykselle. Mulla ei oo enää ihan oikeesti sanoja. Mulla vaan ei oo enää sanoja. Vettää niinku hullu. Vettää niinku hullu. Vettää niinku hullu. Tää ei oo enää totta. Äsken tulin tuota alhaalta ja lähtin tänne ylöspäin, niin mä vaan katsoin, että jaa, suoraa flättiä jatkuu ja yhtäkkiä lähtee hirviä nousuja. Meinaa vettää lipaat, että mitä ihmettä? Miksi mä en näe, että tässä on ylämäkiä? Yritän tiirailla ja sitten lähtiin kiertämään tähän sivuun nytten, niin avaa hirviä ylämäkiä oli menossa ylöspäin. Mutta kun täällä on niin tasaiset valkoista ja valkoinen taivaskin, niin noita ei vaan näe noita ylämäkiä. Herranen aika, tää on niinku kaivurin lapiomiehenä ois. Vissiin 368 sohojokauholista tulleet. Boom! Mä ajattelin, että mä tällä järvellä oo kuin 7 asti, eli semmoset 50 minuuttia. Ja jatketaan sitten sinne Iesjärvelle, niin saa pistettyä ajoissa teltan pystyyn ja untapallo, niin aamulla voidaan sitten herätä aamusyönnille Iesjärvellä. Heti iski pikkukala. Vautsi! Mahtavan värinen, ihan pikkurautu. Tämmönen ihan punavatsainen. Kylläpä on kauniita rautuja tässä. Moikka! Another one! Moro! Se sai mun madot. Ole hyvä. Tuplatärppi. Tän. Olipa nätti pysäys. Kello on 6:15 ja tosta tuli 10 semmoista pikkurautua. Pari oli semmoista tosi punaista ja loput oli semmosia harmaita. Ja mä en tiedä, kielikö tämmönen, että täällä voisi olla isoakin rautua, kun on ihan hirveästi tommoista pikkurautua. Mä nyt menen sinne Iesjärvelle silti. Se on tosi iso järvi ja siellä on varmana isoa kallaa. Mutta kertokaapa, että oisko kannattanut olla yksi aamusyöntipäivä tässä. Mutta nyt nähdään Iesjärvellä. Nyt ollaan Iesjärvellä. Täälläpä ne paikallisetkin näköjään piliikkii. Tuossa on tommonen valtavan tuulensuoja joku rakentanut ja siinä on perkattu kunnolla kallaa ja tässä on varmaan 15 reikäpaikkaa mun ympärillä. Täältä sitä kallaa tulee. Mä tahalleen testaan tältä näitten spotista, että tulisiko jotakin. Vaikka ne on kyllä aamulla käynyt täällä ja aamusyönnillä varmasti saanut nää kalat. Mä oon tässä varttitunnin-puoli tuntia ja sitten me lähdetään tuonne toiseen päähän tätä Iesjärveä semmoisen saaren kuppeeseen. Mä uskon, että siellä on tosi hyvä paikka. Herranen aika, heti kävi avaa hirviä rautu kiinni. Aivan hirviä rautu oli taas. Aivan varmasti oli yli puolikiloinen kala. Sai sen tähän avannolle asti. Ei oo totta, mulla oli varmaan kiloinen rautu kiinni ja sekin tuli tuohon avannon reunalle asti. Aivan hirveitä potkuja veti. Tässä on isoa kallaa ja se syö. Aivan mörkö kala oli kiinni.
3 hyvää kallaa käynyt kiinni ja kaikki päässyt karkuun. Ja yksi oli aivan mörkö. Siellä on kala taas. Aivan hirviän painavan tuntunen tämäkin. Aivan hirviän painava kala. Se jää tuohon alan reunaan. Aivan hirviä rautu. Aivan vitsimmoinen rautu. Yes! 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 Mikä rautu! Tätä mä tulin hakemaan tänne. Tulihan se! Ja katsokaa kuin kauniin värinen. Vitsi, että mahtavaa. Tältä ne tuntunee kaikki muutkin. No oli tommosia 600 grammasia möykkyjä kaikki, jotka tossa oli. Siimat meni niin sökkyrällekä voi ikinä ollut. Ei haittaa mitään, kun sain noin makian kalaa. Ja kattokaa mikä sieltä tuli. Puolen tunnin tauon jälkeen, kun mä värkkäsin tuossa uutta siimaa. Melkein saman kokoinen raut. Tää ei oo ihan oikeesti totta. Mä sain vielä isomman raudun, mitä ne 2 muuta äsken tästä. Tuli uudelle paikalle. Sitten mä laskin pilikin vetteen, niin siellä kävi jo toisen kerran uusi kala. Ja sekin oli tosi hyvän tuntoinen. Nyt on hyvä rautu, nyt on hyvä rautu, nyt on hyvä rautu. Yes! Aivan hirviä rautu taas! Vitsi, tätä hommaa ei tämä totta! Aivan mahtavia rautuja, kattokaa! Kello on 10:10. Mä en tiedä mitä täällä tapahtuu. Maailmankirjat on sekaasi. Kattokaa mitä kaloja täältä tulee koko ajan. Nyt meillä oli se kaikki aikojen mörkörautu kiinni. Se pääsi karkuun. Please, ottaspa se uudelleen kiinni. Otin sormella kiinni siimasta ja vetaasin tälleen, niin aivan hirviä rautu. Sitten mä yritin vettää sitä ylös, tuli aluksi vähän ylös ja lähti vetämään, niin siima vaan lipsui sormista ja sitten mä pidin tiukemmin kiinni, niin se vaan lipsui ja lipsui. Hyökäli se pääsi karkuun. Oli jo lopettamassa rauvun pilikkimistä ja mä vaan jätin tämän pyytyyn tähän, että alan perkkaan noita kaloja. Yhtäkkiä iski. Aivan valtavaa rauta. Mitä tapahtuu? Ei voi olla totta. Vitsi, se narisi räikkä ja kala lähti vetämään ja vapaatettu tälleen, että nyt mä saan sen, niin uistin jäi avannon reunaan. Tämä ei oo enää totta. Että ihan oikeasti uskon minkälaisen taistelun mä oon käynyt tässä viimeisen 20 minuutin ajan. Nyt se on taas siellä. Nyt se on taas siellä. En tiedä onko tämä kala. Aika hyvin tämäkin vettä. On se tämä. On se tämä. Ei vitsi, jes mä sain sen. Ei se ollut tämä. Ei se ollut tämä mikä oli aikaisemmin. Semmonen rauta tuli 0,5 kilon kaveri. Se ei ollut tämä mikä oli silloin. Se veti multa siimat ja kaikki käestä ihan täysiä. Vitsi oli makia tälle. Aivan jäätävän makia. Oikea tahtojen taistelu. Nyt tuli kyllä meikäläisen kaikkien aikojen rautusaalis. Teltta pystytetty, syöty ruoka, perkattu rauvut. Kello on 3:09. Mä aloitan 6:30 herätyksen ja yritän 7 mennä jäälle. Jos mä pilikkisin siitä 7:11 ja tulisin sitten päiväunille. Hyvää huomenta. Kello on 11:07. Mä tulin vähän jälkeen 4 nukkumaan. Mä oon nukkunut ehkä semmoset 2 tuntia, 2,5 tuntia. Eilinen oli aivan uskomaton päivä. Mulla ei ollut ikinä tuommoista iltaa niinku raudunsyönnin kanssa. Mä illalla laskeudun tänne isolle järvelle ja ajattelin, että vois tahalleen yrittää tosta nopeasti 5 minuuttia, että tuleeko kallaa. Kun oli valmiita reikäpaikkoja varmaan 30 karttun vierekkäin. Siitä sitten tuli suoraan
semmonen 450 rammonen, 500 rammonen rauta ja sitten tuli toinen samanlainen. Sitten tuli ihan jäätävää mörkö, semmonen pikkusen yli 700 rammonen rautu. Ja sitten hyvää tahtia tuli semmoista, että keskikoko oli melkein puoli kiloa rauduilla. Aivan uskomattomia rautuja. Sitten aamuyöstä mä lähtin hiihtämään tänne Isojärven toiseen päähän. Mä ajattelin, että jos siihen tulee joku porukka aamulla, missä oli paljon niitä reikiä, niin mä en kehtaa olla siinä. Niin mä liikun tänne ihan toiseen päähän tätä järveä. Ja otin toi jetboili sinne jäälle ja laskin pilikkivehkeet vetteen ja mä alkoin kiihuttaa vettä ja samalla pilikin siinä vielä nopeasti varttitunnin, niin sieltä tuli vieläkin yksi semmonen 35 senttinen mahtava rautu. Ja mä oon täällä toisessa päässä järviä. Mä mietin, että tuleekohan täältä, niin samanlaisia. Voi vitsiä, kello oli 3:30 yöllä. Nyt lähdetään sille aamusyönnille. Mulla on tuossa pussissa valmiina cappuccino ja tommonen pussiruoka mukana ja kuumat veet, niin mä otan sen pussin mukaan, kävelen tonne jäälle, alan kairaa reikiä, alan pilikkimään ja syö siinä samalla. Niin ja aivan pakko sanoa sitä yhdestä jäätävästä rauusta eilen illalla. Kattoin kun pikkusen heilahti pilikin vapaa itellä ja mä sitten otin sormella sitä siimasta kiinni, että oliko siellä jotakin ja nykäsin, niin aivan hirviän painava. Mä että mikä tämä on ja mä en kehannut enää sitä siimasta päästään irti, että mä olisin pilikillä alkanut kellaamaan ja alkoin varovasti aluksi vettä, se oli aivan hirviän painava ja sitten se lähti vetämään silleen, että se alkoi vaan luista se siima mun sormissa ja sitten mä en oo oikein hyvä tolle, että mä otan siimasta kiinni ja yritän saada kalaa ylös, niin mä en osannut antaa sille kunnolla sitä siimaa, se oli jotenkin semmonen niin, siinä oli niin paljon kitkaa, että se nitkutti mun kädessä se siima silleen tök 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 tök. Sitten se pysyi varmaan minuutin siinä kiinni se kala ja se lähti vetämään alaspäin ja mä sain sitä ylöspäin ja se lähti alaspäin ja sitten se pääsi irti. Voi vitsi! Se oli ihan helposti yli kilon kalaa. Aivan supermahtavaa rautuja. Meikä tärisikö mä yritin saada sitä ylös, mutta se vei voito. Eilen illalla muuten viimeinen rautu, minkä sain, niin mä kelasin sen ihan melkein ylös asti ja mulla katkesi tapsista siimat. Sitten mä, että ei hyvänen aika. 35 senttinen rautu, niin se oli siinä ihan suuaukolla. Siinä oli se mun paras pilikki ja sitten siinä oli mun parhaat perhot, niin mä, että mä en voi antaa sen rauvun vienni, että niin kyynärpäätä myöten käsi sinne reikään ja sain sitä rauvusta kiinni ja ylös se. Kaiken lisäksi oli ihan supermahtava rautu, mutta sain vielä mun pilikkivehkekin takaisin. Vitsi, että mä nauroin tuolla jäällä. Kamat pakattu, vaatteet päällä, ruoat ja veet pussissa. Pilikkihaalari otetaan vielä tuosta. Sitten me lähdetään aamusyönnille. Ciao! Tästä se lähtee. Tästä sai eilen hyvän rauvun yhden. Tää on ainut reikäpaikka, minkä mä oon kairannut tänne pohjoispäätyyn tätä järviä. Aletaanpa kattoo, mitä me saadaan tänään aikaiseksi. Ensimmäiseltä paikalta ei näytä ainakaan vielä tulevan mitään. Pakataan kaira ja muut ja siirrytään seuraavalle paikalle. Sanottaisinko, että it's my lucky day. Just tähän paikalle, mihin mä merkkasin eilen 5 reikäpaikkaa, että mä tuun tekemään. Niin tähän on tehty jo 1, 2, 3, 4, 5 reikäpaikkaa, 6 reikäpaikkaa. Mun ei tarvi mitenkään niin paljon kairata itelle. Ja kattokaa näitä jälkiä. Aivan hirviä isoja rautuja saan. Boom, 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 boom. 4 eri kohtaa tommosia verijälkiä. Tähän tulee joku muu. Vaikka se, joka on tehnyt nämä reikäpaikat sen omille paikoille, niin siirrytään vaan heti pois tästä. Mutta muuten mulle kelepaa tää, kattokaa. Palaamisreikä suoraan. Ja noita on tossa 5. Putsasin suoraan 4 reikäpaikkaa tuosta, niin voi sitten siirtyä oman mielen mukaan heti kun haluaa. Aivan jäätävä rautu. Aivan jäätävä rautu. Mitä vitsiä, ei tää rautu, tää on taimen! Mikä tämä on? Ette te voi uskoa tätä, kun mä näytän teille.
Aivan vitsin mahtava! Ai vitsi mikä kala! Ei tämä oo totta! Kattokaa mikä taimen! Aivan hirviä taimen! Aivan uskomatonta! Aivan vitsi hieno kala! Tää on kaunein kala varmaan minkä mä oon ikinä saanut! Tää on ihan uskomatonta! Vitsi tää on niin hienoa! Tää oikeasti! Aivan hirviän makia taimen! Aivan uskomattoman kaunis! Herranen aika mikä taimen! Mä tärisen! Kattokaa tota kallaa! Tuommoisia edes voi saada Pilikillä. Päivä niin sanotusti tarttasi ihan suhteellisen hyvin. 5 minuuttia ollut näillä reikäpaikoilla ja tulee tuommoinen kala. Mitä seuraavaksi? Siitä ei tullut varttiin mitään. Mennään tänne kauimmaiselle reijälle. Jos tästäkään ei tuu, niin pidetään pikku ruokatauko. Hirviä rautu. Karkas. Ei karan! Yes! Ja rautu! Hirviän kokoinen mölli! Ei tämä oo totta mikään kalapaikka. Kattokaa mikä rautu! Ei oo totta! On vaan hirvittävää rautu. Tää on toiseksi iso, minkä mä oon saanut tältä järveltä. Nyt tuli Megalodoni. Avaa hirviää rautu. Näitä me napattiin koko reissun alakuosa. Moikka! Aamupalaksi summitin chicken paita with rice ja choco cappuccino. Aukia. Ja sinne vaan kuumat veet. Pilikki. Tuommosia. Ja minä teen täällä tämmöstä. Sitten vähän ihanat aamukahvet. Cappuccino. Ole tarkka, ota pirkka. Naps. Ja sitten se taikasauva. Simsalabim. 3 napautusta. Cheese. Voitte kuvitella mun naama. Sillä aikaa kun ruoka tuossa valmistuu, niin mä laitan tuo toiseen setin tonne vetteen. Oi että kun kaajui. Herranen aika. Kattokaa tänne ympärille. Aivan täyttä kaunista erämaata. Ja tuolla näyttää ihan niinku pikkusen jos aurinko paistanut pilvien läpi tuon. Mä en oo 3 päivään nähnyt tuota. Tai 4 päivään. Vitsikö tänään alkaa aurinko paistaa, niin mä alan itkemään. Vautsi, haukka tai joku, onko tuo kotka lentää tuolla horisontissa. Hirviä iso lintu. Pikkasen makian näköinen. Plus, mä just hoksasin, että tuossa on kans reikäpaikka. Me lähdetään pilikkiin siihen. Ja mä en tiedä, onko tuossakin yksi. Ja rautu! Rautu tuli justiinsa, kun mä olin lähössä, niin mä sain raudun. Tuolla mun uudella liitsillä vielä. Vitsi mahtavaa! Nättiä! Siitä heti uusi uistin käyttö. Tätä on uitettu tasan 10 minuuttia. Heti tuli rautu. Nättiä! Tähän on muuten pöllynyt lunta niin paljon, että tota reikäpaikkaa ei edes näy. Näkee, että joku on kaivannut vähän lunta ja se on tässä jään päällä, niin huomasin, että hei, tässä on varmaan reikäpaikka. Sitten mä aina kävelen täällä tälleen. Ja padapadu, padapadu. Ja sitten kun jalaka uppoaa, hop! Hei! Siinä on se reikäpaikka. Siinä on kato
tuuli tupruttanut tämmöstä ihan pehmeää lunta vaan tuon täyteen tuon reijän. Ja sitten alkaa kaivuu urakkaa se reijän paikan etsiminen. Jappista jee, siellä meillä on valmis reikäpaikka. Edelliseltä pilikkeltä jäänyt tämmönen pullian näköinen mato tänne avaantoon. Laitetaanhan se tuohon kärkeen syötiksi. Ja sitten taas jännittämään. Ja tällä järvellä ihan oikeasti saa jännittää. Ryökäle ei tiedä mikä megalodoni tuolta tulee haikalaa yhtäkkiä. Terve! Tässähän kävi perinteinen, että kalaveet hiljeni vähän. Yleensä 10–1 on tosi hiljasta näillä rautuvesillä. Laitoin karttaan 5 tuommoista reikäpaikkaa tulleen vierekkään. Niin yksi tämän tekemistä reikäpaikoista, missä on nytten pilikillä, niin on justiinsa melkein tuon merkin päällä. Mä kattelin tuossa tommosia suvanteiden reunoja ja semmosia, missä se kala voisi kiertää. Jätin tuossa pilikin pystyyn ja kävin kaivamassa 5 eri reikäpaikkaa valmiiksi. Nyt mun ei tarvitse kävellä koko aidan kanssa ja kairata reikä, niin ei tarvi erikseen lapiota. Kala passivoitu ihan täysin. Kello on 11:15 ja 10 jälkeen ei oikeastaan ole tullut nypyä. Testasin aika lailla 8 eri paikkaa. Plääni on nyt se, että kun kala passivoituu, niin kalastajakin passivoituu. Me otetaan 3 tunnin unet, sen jälkeen syyään ja lähdetään noin 4 aikoihin pilikille uudelleen. Aurinko paistaa! Pikkusen mahtavaa! Ja kattokaa tuota kaukaa, siellä on ihan sininen taivas tulossa. Pineapple! Alright, 1 reikäpaikka kerrallaan, 12–14 reikää tuonne päin. Sinne lähti. Voi hitsi, katkes näköjään tuo alimmainen rengas tästä vavaasta. Käypä kattoo mitä tuolla jääkannen alla näkyy. Täällä on nyt niin kirkas vesi, että mä näkin näköispilikkiä yli 5 metriin. Niin mä pistän teidät sinne reikään, mistä mä saan sen taimenen nyt. Nyt on ihan hyvä kala. Yes! Mahtirautu! Mahtirautu! Jee, saatiin tämäkin reissu avattua. 7. reikäpaikka, yli tunti. Ja kaunis rautu. Ai että mikä rautu. Ne on niin mahtavia.
Ja minirautukin tuli. Vaikka taas on joku minirautu. Oho. Oho, ihan jees. Noin, heippa. Aikaisemmin olisin varmaan syönyt tuon kokoisen raudun, mutta nyt en enää syö. Näköjään rautua tuossa alapuolella ainakin. 3 tullut samasta reikasta. Hei kaveri. Sinne, heippa. Minuuttia hirviä mahtavaa rautu tuli tästä. Kato. Joku pikkurautu taas täällä. En kerinyt edes laskea pohjaa tuota, niin tuli kiinni. Olipa hauska. Voi rutjakakko on laittanut kameraa päälle. Oli tosi hyvä rautu kiinni. Tai taimen ja se pääsi karkuun. Vei madot ja ihan tuossa reijän juurella pääsi. Nyt on joku pienempi kala. Tässähän on kalla. Pikku rautu. Sinä et ollut se, joka me halutaan. Tommonen. Nyt on ihan rutomakia kala. Taimen! Yes! Mahtava taimen! Kattokaa! Vitsi, tämä on hienoa hommaa! Ei tästä tuu kessää! Aivan uskomatonta! Toinen taimen tälle reissulle on tosi kaunis! Mahtavan kokoinen pannutaimen! Pautsi! Nyt on taas nätti kala. Vettää niinku hullu. Vettää niinku hullu. Vettää niinku hullu. Aivan hirviä taimen. Aivan hirviä taimen. Mitä vitsiä täällä tapahtuu? Samalta paikalta hirviä mörkö. Jahuu! Ai. Tää on mun elämäni paras päivä. Ihan oikeesti mä muutan tänne asumaan. Moro! Moro! Aivan ruto hyvin oli kiinnikin vielä. Vitsi, tämä on mahtavaa hommaa. Mulla ei oo enää ihan oikeesti sanoja. Mulla vaan ei oo enää sanoja. Mä muistan ikuisesti tämän reissun. Aivan punainen liha ja rasvanen, hyvän näköinen. Ja aivan tuleen punainen liha raudussakin. Oi vitsi. Tämä yksi taitaa olla kannibaalirautu, kun tässä on vähän tämmönen harmaampi väri. Esittelin tässä tätä mun saalistilastoa ja sitten mä vetasin, kun vapaa oli tuossa, niin kerran tälleen siimasta, että herättäis vähän eloa siihen. Niin saman tien nappas kalaa kiinni ja liitsissä kiinni. Pikku taimen. Se menee nuitten joukkoon. Sitten meillä on 4 ja 4. Oi vitsi tätä elämää. Pikkasen tää on oikeesti siistiä. Aivan tyyni keli. Aivan mahtava horisontti tuolla ja kettu juoksee keskellä tossa jäätä. Nyt en kattoo mua. Miten mä uskallan jättää mun kalat pihalle tänä yönäkö? Kettu perää saa 50 metrin päässä. Pitää kyllä kaikki nuo kalat ja muut laittaa tonne ahkioon tiukasti kiinni, ettei se pääse niihin kovin helposti käsiksi. Ainakaan silleen, että minä en herää, jos se tulee tuohon. Mä en halua herätä aamulla siihen, että se on vienyt täältä kaikki kalat ja kaikki.
Voi vitsikö olisi joku kunnon kamera. Eilen perkkasi 9 kallaa tuohon noin, niin siinä se kettu nyt nautiskelee niitä perkattujen kalojen jämiä ja kaivaa ihan mielissään tuossa. Siinä on viikunahillo, valkohomejuusto ja tukkeksi. Ai että! Jos ootte juustojen ystäviä, niin laittakaa tykkäys tälle videolle. Minä ainakin oon. La Grande Num. Tai jotakin sinne päin. Vitsi, tää mun teltta on niinku kaatopaikka. Mä en tiedä yhtään missä on mitään ja mitä täällä tapahtuu. Kaikki rojuut joka paikassa ihan levällä. Tekasin itelle iltapalaksi tämmösen Summitin valmisruokapussi. Mulla on varmaan 2 vuotta ollut varastossa nämä pussit ja aina kun mä käyn retkellä tai vaeltamassa, niin mä otan nämä mukaan, mutta mä en ikinä käytä näitä. Koska mä en tarvi, kun mulla on niin hyvät ruuat mukana. Nää on vähän niinku vararuokana aina ollut mulla ja mutta nyt mä käytän nämä. Mutta voi vitsi mikä päivä oli taas. Aivan ilmiömäinen. Tänä päivänä vihdoin loppui se 3,5 päivää kestänyt tuuli. Aivan seisahti tuo keli, ei tuule tälläkään hetkellä yhtään. Ja aurinko paistoi ihan täysiä. Rusketuin tuolla pihalla ja mulla on ihan rohtuneet huulet ja naama aivan niinku kipiänä, kun päivää istunut auringossa ja piliikkinyt. Oli kyllä aivan uskomaton päivä. Tämän päivän kyllä muistan vielä tosi pitkään. Toivottavasti tekin nautitte tämän päivän seikkailuista ja tapahtumista. Mutta mä jatkan tämä ruuan kimpussa tässä. Mä alan sen jälkeen pesemään hampaat ja nukkumaan. Huomenna me lähdetään siirtymään pois täältä. Mut vetään vielä aamupala yhdessä ja katsotaan, että käydäänkö vielä aamusyönnillä. Mut hei, hyvää yötä, nähdään huomenna. Oi! Hyvää huomenta. Kello on 5:11. Eilen tossa aloin puoleen yöaikoihin nukkumaan ja tarkoituksella tein silleen, että en laittanut herätystä ollenkaan, että katsotaan kuinka kauan unta riittää. Niin no sitähän riitti. Mutta olipa mukava vaan nukkua ja ei tarvinnut herätä mihinkään kelloon herätykseen ja muuta vastaavaa. Kyllä kai tämmöisellä reissulla pitää vähän sen nauttiakin ja osata ottaa ihan rennosti. Niin juuri tällä tavalla. Alamme tekaseen vähän aamupallaa ja pikkuhiljaa hiihteleen poispäin täältä. Katsotaan mitä me kehitellään aamupalaksi. Viimeinen aamu erämaassa. Se aloitetaan hot cappuccinolla ja suklaalla. Pieni dippaus tuonne kuumaan cappuccinoon suklaata ja Figaro. Mä mietin, että pakko tätä rytöläjää on pikkusen siivota ennen kuin tässä alkaa mitään ruokaa tekemään. Tässä vaiheessa mä aina kiitää sitä, että mä oon YouTubettaja. Tervetuloa Mylliksen erämaakeittiöön. Tänään meillä on makuvertailussa taimen ja rautu. Oi että! Kattokaa tätä lihaa. Aivan ihanan värinen. Aivan oranssia. Ihan loppuun asti noin. Ja kattokaa tätä väriä. Aivan ihana. Jos nyt ihan ensimmäisenä vertaillaan pikkusen väriä näistä, niin tässä mun vasemmalla puolella, teille oikealla, on taimen. Se on ehkä pikkusen tommonen punertavamman värinen. Ja tämä rautu, tämä on tämmönen ihan oranssi. Sitten me halutaan leikata näistä kaloista nämä kylkiruodot pois. Eli käännetään tuosta fisu ja mä oon tässä pikkusen aloittanutkin. Aukastan tuosta ja ruvetaan raapimaan kylkiruotoja irti.
Taimen. Bang. Rautu. Bang. Noin. Ja noin. Ja nyt varoituksen sanana kaikille katsojille. Nyt saattaa vesi herahtaa kielelle. Pääruokana rautua ja taimenta. Ja jälkiruoksi sitten tommosia viikuna, valkohomejuusto, tukkeksi, makuelämyksiä. Siinä on kalan pyrstöpää. Ja ei muuta kuin testi. Okei. Aivan äärimmäisen maukas, tosi miellyttävän makuinen. Tuosta on hankala pistää paremmaksi. Ja sitten me lähdetään raudun kimppuun. Pyrstöpään palanen tuolta. Hupsista keijakkaa, se lähti nahkoineen päivineen. No, rautuhan on nahkalohi ja se voi vetää nahkoineen päivineen. Ja niin me tehdään myös tässä. Herranen aika. On se rautu vaan maukkaampi. Kyllä se vaan on niin. Aivan tajuttoman hyvä. Näissä ei ole mikään supersuuri makuero, mutta kyllä mä sanon, että sen huomaa. Ja ai niin muuten, kyllähän taimenenkin voi syödä muuten nahkoineen päivineen, jos haluaa. Itse en ole ikinä syönyt, mutta ehkä pitäisi joskus testata. Mutta en testaa nyt. Oli se rautu tai taimen, niin aivan törkeä hyvä. Jos ette ole vielä tilannut tätä Mylliksen kanavaa, niin painakaa sitä tilausnappia ja tykätkää myös tästä videosta, jos tykkäsitte. Mä jatkan näitten ihanien ruokien kimpussa täällä. Me nähdään seuraavan videon parissa. Atjaa! Hei, tohon aahkion päälle ottaa ihan pikkusesti lepiä, niin kuuluu vaan klants. Ja repussa ollut filerointipuukko heitti itsensä poikki. No, onneksi ei uponut kankkuseen. Se olisi ollut paha tilanne. Se olisi ollut sos. Nyt kun ei olisi ollut teräsuoja, niin Myllis olisi sanonut, että morjes. Me. Oho. Come on, mai. On tukkeksiä. Eikä.